nyt päiväkotilapsista isoon lapseen. Suomen-ruotsalainen vakiovieraamme Muffe Hellberg on löytänyt itsensä jännittävästä tilanteesta. Tällä kertaa hänet on syleillyt kuoliaaksi suomalainen, itähelsinkiläinen ja angloamerikkalainen kulttuuri. Mä olin ajamassa yksiltä kotiin töistä tuonne West Endiin, ja sitten radiosta onko kuullut, että tämmönen tyyppi, joka laulaa, että bitch, sitä bitch, tätä, take my dick in your mouth, yhtä suvan ristisoon. Ja mä aloin sit ottaa selvää, että mitä tää tämmönen huumorislaageri oikein on. Ja mulle selvisi, että tää on semmoista kuin rap-musiikki. Mä innostuin ihan valtavasti, että tämmönen pirtsaikka tanssimusa. Ja sit mä luin tässä Hebleria agendassa, oli ilmoitus, että tämmönen rap-ryhmä kuin Notke Rotta esiintyi tämmöisessä paikassa kuin Kontula. Ja kuule, mä lähdin sinne sitten keikalle, niin kuin sanotaan, ja en saa kledet, en annan. Ja mä oon nyt, että Notke ja Rotan rap-ryhmän jäsen, ja kuule, ne kundit, niin ne antoi mulle tämmöisen rap-nimen, että mä oon nyt Dr. Anal Öppning. Ja skratta so. Tollaista asennetta moni meistä kaipaisi. No eipä vähän. Mm.